Olipa hyvät aamukahvit. Täällä sataa lunta. Lunta tulee. Lunta tulee. Semmonen ilma tänään. Hyvää huomenta taas. Täällä on tällainen ajokeli ja tänään on, onko se sädehoitopäivä numero 11 vai 12? No enää ihan kirjoitu. Ja nyt sitten seuraavaksi lääkärin määräävä rauhoittava nappi naamariin. On kuulemma tilanne, että ainakaan 4 tuntiin ei saa autoa ajaa. Sehän passaa hyvin. Tarvii vähän rauhoittavia tässä nyt, että pystyy olemaan paikallaan, kun muuten niin paljon ahdistaa. Ressaa, niin onneksi löytyy siihen sitten semmonen apu, että se vähän sen auttaa unen saannissa ja sitten noissa hoidoissa. Se on kyllä ikävä juttu, ettei autoa voi sitten ajaa, mutta onneksi se vaikutus on niin lyhkäinen, että sille ei ole merkitystä. Pari kuppia kahvia naamioon ja tunnin päästä kelataksin auto. Tänään onkin vähän tällainen pöpperöinen keli täällä, niin kuin näette. Ja tässä Mytäjäisten risteyksen kohdalla ollaan taas menossa koneeseen. Toivotaan, että systeemi toimii. Keli on tosiaan sellainen, että vähän pitää varata aikaa, mutta kyllä se siitä. Kyllä se siitä. Toivon mukaan. Ainakin johku suuntaan kallistuu. Jaha, ovesta sisälle ja mennään tänne. Joo. Yli puolen välin ollaan jo, että sinänsä ihan hyvältä vaikuttaa. Nyt vaan toivotaan, että se hoito toimii. Katsotaan nyt. Täällä sitä taas odotellaan täällä sädehoito-osaston odotustilassa. Tänään on ajat muutamaa minuuttia edellä tässä näin. Ja eilen oli tilanne se, että jo tähän aikaan pääs tupaan ihan tuosta niin kuin heittämällä. Täällä ei hirveän paljon myöhässä nämä ajat on ollut. Ja tällä osastolla jostain syystä ei tarvitse kauheasti odotella, en tiedä miten se on sit hoidettu, mutta onhan tietysti tekniikasta kysymys, niin voi niin kuin mennä joskus jotkut jutut vähän metsäänkin. Niin. Mut joo, yleensä ei ole vielä mun aikana mennyt, että katsotaan nyt. Kerran teki kone sellaisen jutun, että se ei oikein totellut. Sitten siinä joku kyynärpää oli liian lähellä sitä vempelettä, niin se suojaloi sen koneen pois päältä, mutta muuten kyllä on ihan pelannut ihan niin kuin ok. Että tällaista. Tätä olisi vielä joulukuun puoleen väliin. Olisi, vai Taimaan reissussa olisi. Kaikkea hyvää sinne Taimaaseen. Toivottavasti siellä on ilmat kohillaan, ruoka hyvää ja halpaa ja juomapuoli toimii. Otahan sitten sen verran rauhallisesti, ettei tarvitse lähteä minnekään katkoille, kun tänne tuu päivään. Joo, tällaista se on kuulkaas täällä osastolla tää otottelu. Tuli kuvat, kiitos niistä. Oli ihan, en nyt sanoisi, että olisin kateellinen, mutta mielenkiintoisen näköistä, olisi kiva päästä itse kokeen joskus. Joskus en mä sitä enää sitä ryyppäämistä niin valita, mutta
kyllähän se vähän erilainen ruokakulttuuri siellä Thaimaassa on. Missä täällä on kello? Tuossa ylhäällä se on 21 ylinäköjään. Voisin ottaa vähän vettä vielä ennen kuin tuossa menen tuonne, ennen kuin kutsutaan. Otetaan se. Tää on hyvä tällainen. Ylös osaan otettua sit silleen, ettei ketään missään näy. Otetaan tosta tolleen. Sot pitäisi saada samalla painettua, kun tämä on yhdellä kädellä oikeasti aika suoritus. Tää tulee hyvää kylmää vettä muuten täältä koneesta. Kiitoksia tsempeistä. Kyllä kai se. Tässä kulkee. Kiitoksia. Mä kuvaan itseäni koppiin saakka niin, että oma lärvini vain näkyy. Teistä ei tehdä tähtiä. No niin, mennään tänne. Nyt on tää koppi, missä otetaan nämä vaatteet tänne. Ja tää on siis sellainen koppi, että tänne niin kun jätetään kamat, kun se vähän riippuu siitä, että mistä kohtaa sitä sädettä niin kun otetaan tai minne sitä otetaan. Et joskus hän joutuu ottamaan vaikka kaikki vaatteetkin pois, niin sitten heitetään vaan semmoinen pyyhe tuohon, kävellään tuonne, mehän ei nähdä toisiamme. Tuolla on, saattaa olla kopis toinen henkilö, mikä lähtee kohta pois. En mä sitä näe. Täällä on hoidettu ihan hyvin tämä homma. Ja senkin takia, kun mä tässä kameran kanssa heilun, niin pidän huolen siitä, että tässä ei todellakaan näy ketään muita. Koska se ei paskaakaan kuulu kelleen, kuka täällä käy. Kenkä alkaa olla vähän loppu. Mut joo, mä lähden nyt hoitoon viimeisen reissun. En tiedä, uskallanko kameraa viedä tonne. Se on aika säteily tuossa huoneessa. Mutta tässä menee muutama minuutti ja sitten mut pyydetään tonne koneeseen. Mut asetellaan siihen oikeaan asentoon ja kone hoitaa sitten loput. Palataan kohta ton homman jälkeen. Kiitos teille. Tänään kävikin sitten silleen, kuulkaas ihmiset, että oli kuulemma ilmakupla tuolla ja ei voitu vetää kuin yksi kierros sillä koneella. Ja nyt sitten seuraavaksi mä kävin äsken pierasemassa. Ihan oli tällainen hoitohenkilökunnan toive, että nyt pitää rusauttaa kunnon pieru ja sillä se sitten kuulkaas mennä tupsahti. Muistatte sitten ihmiset piereskellä ja käydä sonnalla ennen kuin tuutte tänne sädehoito-osastolle. Muuten te saatte semmoisen kauheen piikin, mikä pistää suolen toimimaan.